Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään jatketaan tuolla viime videon teemalla, eli tänään reagoidaan jälleen taas uuden pelin traileriin. Mut hei, tänään ei oo FIFA 20 kyseessä, mietitään se ihan hetkeksi nyt vähän tonne taka-alalle, vaan nyt keskitytään yhteen aika kuumaan peliin tältä vuodelta, mikä tulee ehkä oleen jopa ehkä tän vuoden suosituin peli, riippuu vähän, että kuin hyvä se oikeesti on. Mutta siis kyseessä on Star Wars Jedi Fallen Order. Ja tästä julkaistiin nyt sitten, mä kuvaan tätä maanantaina, tästä julkaistiin eilen sunnuntai-illalla uusi traileri, ja tänään me reagoidaan siihen traileriin. No, tälleen lyhykäisyydessään tää peli on niinku tapahtumia episodi kolmosen, eli Sithin koston jälkeen, ja se on niinku kolmosen ja neljän väliin sijoittuvaa tarinaa, mitä tässä pelistä käydään läpi. Tässä on jedi, tai niinku tavallaan kaikki jedit halutaan tässä tuhota, ja tälleen, koska niinku Order 66 jälkeen, eli 66, niin se käskyn tavoitteena oli se, että kaikki jedit tuhotaan, ja nyt on tämmönen nuori jedi tavallaan niinku selviytynyt hengissä ja koittaa pysytellä piilossa, että niinku häntä ei tunnisteta, että hän olisi jedi. No, tässä tarinassa totta kai sit lopulta paljastuu, että hän on jedi, ja lopulta tavallaan imperiumi hyökkää kokonaan häntä vastaan, ja hän koittaa vaan niinku taistella pysyäkseen hengissä. Se on tämän pelin idea, tää julkaistaan, ootas nyt on pakko vähän luntata, tää julkaistaan 15. marraskuuta PClle, PS4lle ja Xbox Oneille. Ja tän on kehittänyt Respawn Entertainment ja EA Sports myös on ollut tässä mukana, ja niin pidemmittä puheittaa voitais oikeastaan mennä kattoo se traileri, se lähtee nyt. Ja vielä pikainen juttu tähän, niin tästä on jo yksi traileri julkaistu muutama kuukausi sitten, ja pakko se sanoa, että se traileri on myös aivan mahtava. Siinä ei näytty yhtään itse gameplaytä, se oli semmonen niinku tarinallinen traileri, käykää se ihmeestä katsomassa, jos haluatte, että kirjoittakaa vaan, että Star Wars Jedi Fallen Order, vaikka reveal trailer, eli reveal trailer, niin löydätte sen YouTubesta varmasti. Niin se nostatti paljon hypeä, että tästä tulee niinku yksi parhaista Star Wars-peleistä ikinä, ja mä oon ehdottomasti hypeissä ja ehkä ostamassa tän ja ehkä jopa tekemässä tästä pelistä videoita, jos te vaan haluatte. Mutta joo, nyt mennään katsomaan pelin toinen traileri. Ja saas nähdä, että millainen se on. Eli se lähtee nyt. Siinä on se jedi. Ready to do this? Cal Kestis. Saw Gerrera. I'm here on Jedi business. Jedi are dead. Not all of them. A Jedi. Get lost. Hope is not yet lost. Yeah, I'm okay. You all right? No, you're not doing that again. Games play best on Xbox One. Paljon se kesti se traileri? Se oli about minuutti 50, niin kuin toi, jos se lasket ihan loppuun, mistä vaan tulee noin nimet ja noin, niin
oli kyllä aikamoista. Trailer meni niinku... Ei niinku sit saanut varsinaisesti niinku just niinku... Mihinkä hetkeen tarttuu, mutta... Aivan järjettömän siisti traileri ehdottomasti, siis herra jestas. Ja nyt tos näytti sitä gameplaytäkin, ja siitä on myös tullut niinku ihan YouTubeen tota EA julkaisi tavallaan gameplaystä demo-videon, että näkee, että millaista se tosiaan on. No, tuo nähtiin, no tossa trailerissa nähtiin Star Warsista tuttuja aluksia totta kai, ja myös yksi tuttu hahmo, niin Saw Gerrera. Nähtiin muun muassa Rogue Oneissa, ja on nähty Clone Warsissa ja Rebels-sarjassa. Ja tota noin niin... Oho... Kyllä niinku mun mielestä näytti todella siistiltä trailerilta. Et trailerina mun mielestä tää oli onnistuneempi kuin FIFA 20. Tai FIFA 20 traileri, mutta pelinä ei tietenkään voi tietää vielä kumpi on tavallaan parempi. Näitä on vähän vaikea vertailla, kun on niin erityyppisiä, mut... Jos nyt mietitään, että Battlefront 1 ja 2 tuli nyt tässä vähän aika sitten, siis mietitään näitä uusia Battlefrontteja, mitkä oli tavallaan niin kuin aika pettymyksiä, vaikka niiden trailerin näytti ihan järjettömän siisteiltä. Ja nyt on tulossa tämmönen niin kuin erityyppinen peli EA:ltä. Ja tota, tämähän näyttää itse toi niin kuin kaikki materiaali tosta itse pelistä, niin sehän näyttää aika samalta kuin ne Battlefrontit. Mut tossa niinku on kuitenkin ihan eri teema, niin sinänsä mä odotan paljon enemmän tätä Star Wars Jedi Fallen Orderia kuin niin ikinä niitä Battlefrontteja, koska tää vaikuttaa jotenkin niin siistiltä peliltä. Ai että, odotan innolla. Jos olette ton trailerin nähneet, jos katsotte tästä mun videosta trailerin, niin kertokaa ihmeessä omat mielipiteet siitä, että ootteko hypeistä tässä pelissä. Mä oon sen ehdottomasti ostaa. Koska kova Star Wars-fani olen ja ai että, kyllä siis ja sit toi musiikki kruunas niinku kaiken. Se oli siisti, isolla S:llä, oikeesti. Nyt on tullut kyllä paljon uusia trailereita, niinku pelitrailereita ja FIFA 20 se oli sekava, mut silti tavallaan antoi niinku semmoista hypetystä sille pelille ja tää oli nyt niinku täyttä kultaa. Odotan innolla tuota peliä. Joo. Ei mun muuta tähän videoon. Me nähdään varmaan taas huomenna uuden videon parissa. On tulossa vähän erilaista settiä huomenna. Joten pysykää kanavalla. Tilatkaa kanava, tykätkää videosta, etc. Se olisi mun puolesta moro.